Mitä on inkarnaatio? Mietitäänpäs. Inkarnaatio tarkoittaa tietysti lihaksi tulemista sanana. Mutta tässä videossa mietitään sitä, että kun Jeesus tuli lihaksi, niin tuliko hän synnittämäksi vai syntiseksi? Minkälaiseksi hän nyt sitten tuli ja mitä se tarkoittaa nyt pelastuksenkin suhteen? Ja sitä, että kun Kristus asuu meissä, niin kuin sanotaan, niin asuuko nyt Jeesus meissä sitten meidän lihassamme samalla tavalla kuin hän tuli lihaan silloin, kun hän tänne tuli maan päälle. Näitä asioita tässä videossa käsitellään. On tärkeää olla oikeanlaisia käsityksiä näistä asioista, koska niillä on merkitystä meidän kuvaamme Jumalasta ja Jumalan sanasta ja sitä kautta myös pelastuksesta, koska nämä liittyvät läheisesti siihen meidän olemukseemme ja Tosiaan näihin pelastusasioihin. No tosiaan, inkarnaatio tarkoittaa lihaksi tulemista. Raamatussa lukee, alussa oli sana, sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me saamme katsella hänen kirkkauttaan, kirkkautta, jonka isä ainoalle pojalle antaa. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Ja ensimmäinen Timoteuskirje 3.16 sanoo, ainakin bysanttilaisessa tekstissä lukee, että Jumala ilmestyi ihmisruumiissa. Joten itse Jumala tuli ihmisruumiissa, lihaksi, ihmiseksi. No mitä se tarkoittaa? Tarkoittaako se, että Jeesus oli jokin puoliksi Jumala ja puoliksi ihminen, puoli Jumala? Ei vaan Jeesus oli täysin Jumala ja täysin ihminen. Koska kun luetaan hebrealaiskirjasta, ja joka, eli Jeesus, olen hänen, eli Jumalan, Kirkkautensa säteily ja hänen olemuksensa, hypostaasis kuva. Hypostaasis tarkoittaa siis olemusta, syvintä olemusta, todellisuutta, mitä me olemme. Ja kun mietitään tätä vielä, tätä olemusta, niin luetaan Vanhasta testamentista ihmisolemuksesta. Sinä olet luonut minut sisintäni myöten, äitini kohdussa olet minut punonut. Minä olen ihme, suuri ihme, ja kiitän sinua siitä. Ihmelesiä ovat sinun tekoosi, minä tiedän sen. Minun luuni eivät olleet sinulta salatut, kun minut salassa valmistettiin, kun minut, eli minun olemukseni, hypostaassis, Taiten tehtiin maan syvyyksissä. Tämä on tietysti septuokintasta, jota tuo LXX tarkoittaa, ja joka on kreikan kielinen käännös hebrean kielisestä tekstistä. Niin siellä tulee nyt esille tämä olemuksemme myös, kuinka se, kun meidät valmistettiin, kun me synnyimme tai kun meidät punottiin siellä äitimme kohdussa, niin me saimme sen meidän olemuksemme. Ja tätä minun luuni myös käytetään tällaisena kuin vertailu, vertais tällaisena käsitteenä tässä tekstissä. No sitten, minkälainen tämä meidän olemus on? tai minkälaiseksi se on tullut. Katso kämmenen leveydeksi, sinä teit minun päiväni, ja minun elämäni, hypostaasis, on sinun edessäsi niin kuin ei mitään. Vain tuulen henkäys, matajoottes, ovat kaikki ihmiset, kuinka lujina seisokotkin. No, tämä matajoottes on tässä tärkeä, koska se sitä käytetään myös Uudessa Testamentissa, roomalaiskirjeessä, sillä luomakunta on alistettu katoavaisuuden matajoottes alle, ei omasta tahdostaan, vaan alistajan kuitenkin toivon varaan. Olemme siis kaikki katoavaisuuden alaisina. Koko luonto ja myös me, meidän olemuksemme, meidän luontomme on myös katoavaisuuden alaisuudessa. Turmeluksen alaisuudessa. Eikä ainoastaan se, vaan myös me, joilla on hengen esikoislahja, mekin huokaamme sisimmässämme odottaen lapseksi ottamista meidän ruumiimme lunastusta. Eli meidän ruumiimme on turmeluksen vallassa täällä katoavaisuuden vallassa ja me tarvitsemme lunastusta tästä olemuksestamme, tästä Synnin olemuksesta. Sillä ei ole lihassani tervettä paikkaa sinun vihastuksesi tähden eikä luissani eli olemuksessani, että sem rauhaa minun syntieni tähden. Niin jälleen kerran meidän kuin lu, luittemme ydin, meidän olemuksemme ydin on turmeltunut ja Jumalan täydellinen laki katsoo meidän sisimpään, niin kuin edellisessä videossa siinä, että mitä on pelastus ja vanhurskautus, käytiin läpi. Jumalan, laki katsoo meidän koko tähän luonteeseemme oikein sisimpään olemukseemme. Ja sen edessä jokainen on syntinen. Sillä syntiin lankemuksessa me menetimme sen synnittömän tilan ja olemuksen. Meille tuli tieto pahasta tarkoittaa tällaista kokemuksellista tietoa, me koimme syntiin lankemuksen. Aadam ja Eeva kokivat ja se meille kaikille välittyy, koska olemme heidän jälkeläisiä. Sitä voidaan kutsua perityksi syntisyydeksi. Meille kaikille tulee tuo sama äh, kuin lainausmerkeissä alastomuus. Siellä kerrotaan, kuinka he tunsivat olevansa alasti. He piiloutuivat Jumalalta. Tämä alastomuus kuvaa häpeää, jota ei ollut ennen syntiin lankemusta. Ja he olivat molemmat alasti, Aram, mies ja hänen vaimonsa eivätkä tunteneet häpeää. Häpeä ja alastomuus ovat siis läheisessä yhteydessä toisiinsa. No raamatussa häpeä on lisäksi yhdistetty syyllisyyteen, joka siis silloin ei ole vain tunne, vaan se on tällainen laillinen tila. Niin kuin sanottiin Jumalan lain edessä, meidän olemuksemme on syntinen. No ihmistä ei ole niin kuin lopullisesti kirottu, koska on, toivo on Jeesuksessa, mutta meidän lihamme eli olemuksemme on kirottu ja, ja syyllinen. Tämän häpeän syyllisyyden alaisena laillisesti. Mutta me tiedämme, että kaiken, minkä laki sanoo, sen se puhuu lainalaisille, että jokainen suu tukittaisiin ja koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. Eli koko ihmiskunta on lainkirouksen alainen. Niin kuin siis yhden ainoan rikkomus tuotti kaikille ihmisille kadotustuomion, niin riittää yhden ainoan vanhurskas teko antamaan kaikille ihmisille vanhurskaudina elämän. Heidän mekin kaikki ennen elimme noudattaen oman luontomme haluja ja tehden niin kuin ruumiimme ja mielemme tahtoivat. Ja näin olimme luonnostamme vihanalaisia niin kuin kaikki muutkin. Olemme siis jo luonnostamme vihanalaisia ja se vie sitten näihin luonnottomiin haluihin ja teemme niin kuin ruumiimme ja mielemme tahtovat. Meidän ruumiimme ja mielemme ovat luonnostaan ö, syntisiä ja vihan alaisia. No sitten kun vielä tätä olemusta tutkitaan, niin juuri tämä meidän olemuksemme, tämä mitä me olemme, meidän kuin luidemme ydin, niin siitä voi myös käyttää käsitettä liha ja ruumis. Ne ovat myös rinnakkaisia käsitteitä ja meidän lihamme ja ruumiimme ovat siis meidän olemuksemme, tai ainakin osa sitä. No sitten tämä olemus etsee, me yhdistetään vielä voimaan ja elämään. No miksi tämä kaikki on merkittävää? Siksi, koska Jeesuksen liha ja veri ovat se perustus, jonka mukaan hän voi auttaa, Bonfeo, meitä. No ennen kuin tätä tota Bonfeo selitetään ja sitä, kuinka Jeesuksen liha ja veri, olemus voivat nyt meitä auttaa ja pelastaa meidät, niin tämä apu, mistä puhutaan siinä, kuinka Jeesus auttaa meitä, niin on pelastavaa apua, sillä hän sanoo, otollisella ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen hetki, katso, nyt on pelastuksen päivä. No sitten tähän Bontheon, kun mennään, vielä enemmän, niin hebrealaisten 4.16 kertoo, Käykäämme sen tähden uskalluksella armon istuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon, karis, avuksemme, bontheo, oikeaan aikaan. Eli armon valtaistuimen edessä on tämä apu, bontheo, ja karis, armo. Tämä on merkittävää, koska edellinen jae tässä hebrealaiskirjan kontekstissa sanoo, että Jeesus tuli meidän kaltaisenamme, mutta ilman syntiä. Sen luemme kohtuon kohdan. Joten meidän pelastuksemme ja apumme, bon theo, pelastava apumme on siis Jeesuksen lihassa ja veressä, hänen olemuksessaan. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme ja me katselimme hänen kirkkauttansa. Sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa, karis ja totuutta. Hän oli täynnä armoa ja totuutta, hänen olemuksensa. Koska minne hän vain meni, kylään, kaupunkiin tai maaseudun taloon, aina ihmiset toivat sairaita aukioille ja pyysivät, että nämä saisivat edes koskettaa hänen viittansa tupsua. Ja kaikki, jotka koskettivat häntä, paranivat. Hänestä huokui, hänen olemuksestaan huokui äh, tämä pelastava apu, elämä. Pelkkä hänen olemuksensa paransi hänen elämänsä. Joten jumalallinen elämä ja vanhurskaus ovat siis täydellisinä vain Jeesuksessa. Hänestä käytetäänkin nimitystä se vanhurskas, vanhurskas ja se pyhä, sillä hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Ja ainoastaan Herrassa, niin pitää minusta sanottaman, on vanhurskaus ja voima, ja tämä on hänen nimensä, jolla häntä kutsutaan. Herra on meidän vanhurskautemme. Täydellinen vanhurskaus onkin synnittämyyttä. Jeesus ei synnistä tiennyt, eli hän ei kokenut sitä syntiin lankeemusta olemuksessaan. Eli hänestä ei tullut perisyntistä, hänellä ei ole sitä perittyä syntisyyttä niin kuin meille. Ja te tiedätte hänen ilmestyneen ottamaan pois synnit, ja hänessä ei ole syntiä. Joten Jeesus tuli syntisen ruumiimme kaltaisuudessa. Sillä mikä laille oli mahdotonta, koska se oli lihan kautta heikoksi tullut, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa syntisen lihan kaltaisuudessa ja synnin tähden ja tuomitsemalla synnin lihassa. Joten Jeesus kantoi sen tuomion, joka meidän lihassamme on, kun olemme synnin kirouksen alaisiamme. Hän kantoi sen sijaisenamme. Hän tuli meidän kaltaiseksemme, mutta hän ei itse ollut syntimen, syntinen. Hän oli meidän sija sijaisemme. Hän kantoi syntimme. Kuka uskoo meidän sanomamme? Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran edessä kuin vähäinen verso, kuin vesa kuivasta maasta. Ei hänellä ollut vartta, ei kauneutta, jota olisimme ihailen katselleet, ei hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hyljeksitty hän oli ihmisten torjuma kipujen mies sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katseensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet. Ja kuitenkin hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Omista teoistaamme uskoimme hänen kärsivän rangaistusta, luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan, vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Me harhailimme eksyneenä kuin lampaat, jokainen meistä kääntyi omalle tielleen, mutta Herra pani meidän kaikkien syntivelan hänen kannettavakseen. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, ei hän suutansa avannut. Kuin karitseota teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka on ääneti keritsijänsä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Hänet vangittiin, tuomittiin ja vietiin pois kuka hänen kansastaan siitä välitti. Hänet syöstiin pois elävien maasta, hänet lyötiin hengiltä kansansa rikkomusten tähden. Hänet oli määrä haudata jumalattomien joukkoon. Rikkaan haudassa hän sai leposiansa. Koskaan hän ei ollut harjoittanut vääryyttä, eikä petos ollut noussut hänen huulilleen. Herra näki hyväksi, että hänet ruhjottiin, että hänet lävistettiin. Mutta kun hän antoi itsensä sovitusuhriksi, hän saa nähdä sukunsa jatkuvan hän elää kauan ja Herran tahto täyttyy hänen kauttaan. Ahdistuksensa jälkeen hän näkee valon ja Jumalan tunteminen ravitsee hänet. Minun vanhurskas palvelijani tekee vanhurskaiksi monet. Heidän pahat tekonsa hän kantaa. Minä annan hänelle paikan suurten joukossa. Hän saa jakaa saalista mahtavien kanssa, koska hän antoi itsensä kuolemalle alttiiksi ja hänet luettiin rikollisten joukkoon. Hän otti kantaakseen monien synnit. Hän pyysi pahantekijöiden armoa. Joten Jeesus luettiin rikolliseksi, syntiseksi, vaikka hän ei sitä ollut. Hän kantoi meidän sairautemme, syntimme, rikoksemme. Meidän olemuksemme on syntinen, mutta henki asuu meissä uudesti syntymisen kautta ja olemme näin myös pyhitettyjä, mutta Jeesuksella oli päinvastoin. Hänen olemuksensa on pyhästä hengestä, mutta hän kuitenkin kantoi syntimme ruumiissaan. Pyhän hengen vanhurskaus on kuin lainassa meillä, ja ei meidän omaa vanhurskauttamme, vaan me kuin kannamme Pyhän Hengen vanhurskautta mukanamme ruumiissamme. Mutta Jeesuksella oli päinvastoin. Synti ei ollut Jeesuksen omaa, vaan hän, vaan hän otti sen päälleen sijaisenamme ja kantoi synnin ja synnin tuomion ruumiissaan, vaikka ei ansainnut sitä. Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtämme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Joten. Kyseessä on tällainen vaihtokauppa. Jeesus otti meidän syntisen, syntisen luontomme äh, niin kuin kannettavakseen sijaisenamme, niin kuin sen, sen rangaistuksen. Mutta antoi sitten antaa meille, kun me niin kuin käytiin siinä videossa läpi, siinä pelastus- ja vanhurskautusvideossa läpi, niin kun me tunnustamme tämän syntisyytemme ja syntimme tekoina kaikki yksittäiset synnit, niin hänen sitten täydellinen kuuliaisuutensa, synnittömyytensä, kun hän eli täydellisen elämän, se luetaan meidän hyväksemme, jolloin me pelastumme. On siis tällainen vaihtokauppa. Joten Jumalan vanhurskaus on yhtä kaukana meistä kuin synti on Jeesuksesta. Jeesus siis tuli ihmisen kaltaiseksi, mutta ei sellaiseksi kuin me siinä mielessä, että hän oli täydellinen synnitön ja Jumala. Häntä siis kiusattiin niin kuin meitä, ja hän oli altis nälälle, janolle ja väsymykselle, kylmälle ja kuumalle ja niin edelleen, mutta nämä heikkoudet eivät vieneet häntä lankeemukseen. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voisi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. En minä enää puhu paljon teidän kanssanne, sillä maailman ruhtinas tulee, ja minussa hänellä ei ole mitään. Jeesus tässä katsoi eteenpäin kuolemansa ristillä. Äh, tarkoitti sitä tällä, kun maailman ruhtinas tulee. Hänet surmaamaan sinne ristille ja hänelle annetaan niin kuin, valta surmata itse elämän ruhtinas. Mutta hänessä ei ollut kuitenkaan saatanalla mitään. Ei ollut mitään niin kuin, Otetta, ei ollut mitään, mistä syyttää Jeesusta. Hänen olemuksessaan ei ollut mitään syntiä, sillä hän oli virheetön karitsa. Jos hän ei olisi ollut virheetön karitsa, hän ei olisi voinut olla virheetön uhri Jumalan täydellisen lain ja ikuisen vanhurskauden täyttämiseksi. Sen on erittäin tärkeää, että ymmärrämme tämän, jossa meidän vanhurskautus on, niin kuin, johon se on perustettu. Hänen täydellinen elämänsä siis luetaan meidän hyväksemme. No entäs hebrealaisille 5.9? Ja kun Jeesus oli täydelliseksi tullut, tuli hän iankaikkisen autuuden aikaan saajaksi kaikille, jotka ovat hänelle kuuliaiset. No eikö nyt Jeesus sitten ollutkaan täydellinen koko elämänsä ajan? No ensinnäkin tämä voi tarkoittaa sitä, kun Jeesus syntyi, tuli täydelliseksi silloin, kun syntyi tähän maailmaan. Mutta tämä voi myös tarkoittaa sitä, tosiaan, että kuinka Jeesuksesta kuin tuli täydellinen elämänsä aikana. Joten jos se on näin, niin kuin tämä toinen vaihtoehto, niin silloin tätä asiaa selittää hebrealaiskirjeen toinen luku, jakeet 14-18. Siellä tuodaan esille sitä, kuinka Jeesus on välittäjän roolissa Jumalan edessä ja kärsimyksien kautta, eli siis Jumalan edessä tuli täydelliseksi siinä mielessä, että hän, hänet todistettiin täydelliseksi, jolloin hän tuli virallisesti täydelliseksi. Hän tuli todelliseksi ylipapiksi, jonka tähden hän myös voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaan Jumalan tykö tulevat, koska hän aina elää rukoillakseen heidän puolestansa. Sen kaltainen ylimmäinen pappi meille sopiikin, pyhä, viaton, tahraton, syntisistä erotettu ja taivaita korkeammaksi tullut, jonka ei joka päivä ole tarvis niin kuin ylimmäisten pappien ensiksi uhrata omien syntiensä edestä ja sitten kansan. Sillä tämän hän teki kerta kaikkiaan uhratessaan itsensä, sillä laki asettaa ylimmäiseksi papeiksi ihmisiä, jotka ovat heikkoja, mutta valan sana, joka on myöhäisempi kuin laki, asettaa pojan, iankaikkisesti täydelliseksi tulleen. No entäs kun Jeesus syntyi Marjasta, mitä se kertoo hänen luonnostaan? No Jeesus ei saanut koko ihmisyyttä Marjasta, sillä hänen ihmisyytensä oli myös täydellinen. Jos hän olisi saanut ihmisyyden ainoastaan Marjasta, niin hän olisi ollut joko syntinen niin kuin Maria, tai sitten Maria olisi ollut myös synnitön. Mutta Raamattu ei opeta, että Jeesus olisi ollut syntinen tai että Maria olisi ollut synnitön. Joten Jeesus sai synnittömän ihmisyyden pyhästä hengestä, kun hänet asetettiin Marjan kohtuun. No tietysti hän syntyi juutalaisena, että hänellä oli tumma tukka ja näin poispäin, mutta kuitenkin hän oli synnitön, hänellä oli synnitön ihmisyys ja jumaluus. Ja ne, ne tekivät hänestä erilaisen kuin kuka muu ikinä on elänyt täällä maan päällä. Tai tulee ikinä elämään. Hän on syntisistä erotettu istumaan taivaan isän oikealla puolella, täysin jumalana, mutta myös täysin ihmisenä, koska hän nousi ylös ihmisruumiissa. Niin kuin hän sanoi, katsokaa minun käsiäni ja jalkojani, minä tässä olen, ei kukaan muu, koskettakaa minua, nähkää itse, ei aaveilla ole lihaa eikä luita, niin kuin te näitte minussa olevan. No sitten toisessa kohdassa kun hän oli sanonut tämän, he näkivät, kuinka hänet otettiin ylös, ja pilvi vei hänet heidän näkyvistään. Hänet otettiin siis ylös tässä ihmisruumissa. Niin kuin sanottiin, hän oli täysin ihminen, mutta myös täysin Jumala. Mutta synnitön kuitenkin. No jos Kristus on meistä erillinen, eli on siis tässä omassa kehossaan taivaassa, niin miksi Raamattu sitten sanoo, että Kristus asuu tai elää ihmisissä? Eikö Kristus voi tavallaan myös inkarnoitua tai tulla lihaksi meihin, niin kuin kanatelaisille 2.19 käyttää juuri ilmo ilmaisua, että Kristus elää minussa. No, Kristus ei inkarnoidu meihin koko olemuksessaan, sillä tämä, kun Paavali sanoi, että Kristus elää minussa, hän tarkoittaa Kristuksen mieltä, eli ajatusmaailmaa hengen kautta. No, antakaa, kun selitän. No ensinnäkin Roomalaiskirjan 7.18 sanoo, että lihassani ei asu mitään hyvää. Joten meidän lihassamme ei asu mitään hyvää, joten pyhä henki ei asu meidän lihassamme. Toiseksi, pyhä henki on tosiaan se, joka asuu meissä, ei Kristus Jeesus. Ettekö tiedä, että sinne ruumiin on pyhän hengen temppeli? Tämän hengen on Jumala antanut asumaan teissä. Te ette itse omista itseänne. Kolmanneksi, raamatussa pyhän hengen persoonallisuus ja tehtävä ihmisen pelastuksessa on selvästi erotettu Jeesuksen persoonallisuudesta ja tehtävästä ihmisen pelastuksessa. Ja tosiaan pyhä henki on nimetty erilliseksi toiseksi puolustajaksi. No siitä, kuinka pyhä henki on jumaluuden kolmas persoona, kertoo enemmän Timo Flink, videossa kolminaisuus kiikarissa. sitten neljänneksi, vanhurskautus tapahtuu taivaan pyhäkössä yhden ihmisen Jeesuksen Kristuksen ansioiden perusteella. Tähän liittyen katso video, mitä on pelastus kautta vanhurskautus. Viidenneksi, olemme Kristuksen ruumiin jäseniä, mutta nämä ovat metaforia, eli kuvannollisia, kuvannollista kieltä. No ne perustuvat totta kai todellisuuteenkin, mutta Jeesus ei koko vanhurskaudessaan ja olemuksessaan asu meissä, sillä hän on siellä taivaan pyhäkössä. Koska vain Jeesus pystyy puhtaudessaan ja pyhyydessään olemaan taivaan isän pyhien kasvojen edessä. Hän on meidän sijaisenamme, siinä ruumissaan täydellisessä olemuksessaan. Ja kuudenneksi, joten kun Kristus asuu meissä pyhän hengen kautta, meillä on Kristuksen mieli. Tämä siis erottaa Kristuksen Jumalaksi ja meillä on vain hänen mielensä, ajatusmaailmansa, asenteensa ja niin edelleen. Ja me lainausmerkeissä saavutamme kypsän miehuuden, eli äh, kypsyyden, Kristuksen täyteyden, täysi-ikäisyyden mitan. Joten mitä me saavutamme ja tässä yhteistyössä Pyhän Hengen kanssa, kun annamme Pyhän Hengen toimia meissä, kun kaikki on lahjaa, me valitsemme, se on meidän ainoa tekomme. Jumala tekee meissä, loput hän kasvattaa meitä, hän pyhittää meitä. Niin kuin me annamme Jumalan Pyhän Hengen kautta kasvattaa meitä, niin me pyhitymme ja me saavutamme sitten tällaisen Kristuksen kaltaisuuden täyteyden, mutta Meistä ei tule yhtä pyhiä kuin Jeesus Kristus. Älkää mukautuko tämän maailman menoon, vaan muuttukaa, uudistukaa mielentänne niin, että osaatte arvioida, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää, hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Joten tätä on Kristuksen asuminen meissä. Me kasvaamme mielentämme, emme olemukseltamme Kristuksen kaltaiseksi. <coughs> No, vaikka me pyhitymme kasvain Jumalan tuntemisessa ja mielemme muutoksessa Kristuksen mielen mukaiseksi, olemme kuitenkin siis syntisiä ja kukaan meistä ei voi tässä kehossa tai tässä lihassa täydellisesti saada tai saavuttaa sitä hyvyyden kautta vanhurskauden tilaa kautta olemusta, joka ihmisellä oli ennen syntiin lankemusta. Ihmisen taistelu hänen turmeltunutta luontoaan vastaan jatkuu maailman loppuun asti, sillä me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen, myyty synnin alaisuuteen, sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen, sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan mitä minä vihaan, sitä minä teen. Mutta jos minä teen sitä, mitä en tahdon, niin minä myönnän, että laki on hyvä. Niin en nyt enää enää tee sitä minä, vaan synti, joka minussa asuu, sillä minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asuu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Sillä sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, vaan sitä pahaa, mitä en tahdo, minä teen. Jos minä siis teen sitä, mitä en tahdo, niin sen tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Niin huomaan siis itsessäni minä, joka tahdon hyvää tehdä sen lain, että paha riippuu minussa kiinni. Sillä sisällinen, sisällisen ihmiseni puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin, mutta jäsenissäni minä näin toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Kiitos Jumalalla Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Niin minä siis tämmöisenä palvelen mielelläni mielellä Jumalan lakia, mutta lihalla synnin lakia. No se tila, joka ihmisellä oli ennen syntiin lankemusta, saadaan vasta silloin, kun Jeesus laskeutuu taivaasta ja muuttaa meidän kehomme tästä alennustilasta kirkastuneeksi ja kuolettomaksi, kuolemattomaksi kehoksi ja vie meidät mukanaan taivaaseen. Mutta tämän minä sanon, veljet, ettei liha ja veri voi peria Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. Katso, minä sanon teille salaisuuden. Emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme yhtäkkiä silmänräpäyksessä viimeisen pasunan soidessa. Sillä pasuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. Sillä tämän katoavaisen pitää pukeutumaan katoamattomuuteen ja tämän kuolevaisen pitää pukeutumaan kuolemattomuuteen. Mutta kun tämä katoavainen pukeutuu katoamattomuuteen ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, silloin toteutuu se sana, joka on kirjoitettu. Kuolema on nielty ja voitto saatu. Kuolema, missä on sinun voittosi? Kuolema, missä on sinun otasi? mutta kuoleman ota on synti ja synnin voima on laki. Mutta kiitos olkoon Jumalan, joka antaa meille voiton meidän Herran Jeesuksen Kristuksen kautta. Mutta me olemme taivaan kansalaisia ja taivaasta me odotamme pelastajaksi Herraa Jeesusta Kristusta. Hän muuttaa meidän ruumiimme tästä alennustilasta oman kirkastuneen ruumiinsa kaltaiseksi voimallaan, jolla hän kykenee alistamaan valtaansa kaiken. Joten, mitä on inkarnaatio? Se tarkoittaa Jumalan tuloa syntisen lihan kaltaisuudessa. Jeesus oli ja on ainoa täydellinen ja synnitön ihminen. Meissä asuva pyhä henki tuo Kristuksen mielen meihin, kasvattaen meitä kohti Kristuksen kaltaisuutta. Mutta Kristus ei olemuksessaan tule meihin ja meistä ei tule olemukseltamme synnittömiä. Vasta kun ruumiimme kirkastetaan Jeesuksen tulemuksessa, me saamme synnittämään ruumiin. Jeesus on kyllä lähellä meitä. Hänen rakkautensa ympäröi meidät. Ja hän jopa asuu sydämessämme hengen kautta, mutta hänen täydellinen olemuksensa ja vanhurskautensa asuu vain Hänessä Jeesuksessa, Hänen pyhässä lihassaan, joka on taivaan pyhäkössä meidän sijaisvanhurskautenamme.